Vintilänkaira on metsäinen ja syrjäinen luonnonsuojelualue Itä-Lapissa, pääosin Savukosken kunnassa. Ennen nykyistä tieverkostoa Vintilänkairalla ollaan tarkoitettu moninkertaisesti laajempaa, tuhansien neliökilometrien yhtenäistä metsäerämaata, mutta siitä on nykyisin jäljellä vain 211 neliökilometrin erämaan tynkä. Vintilänkaira on samaa kokoluokkaa kuin samoissa osissa Lappia sijaitseva Tuntsan erämaa ja vain kolmanneksen pienempi kuin myöskin lähiseudulla sijaitseva Kemihaaran erämaa, mutta Vintilänkaira on jäänyt niin sanotusti suuren yleisön silmissä melko tuntemattomaksi kohteeksi. Siitä huolimatta, että Vintilänkaarassa on paikoitellen jälkiä metsätaloudesta ja sen läpi kulkee moottorikelkkaura ja vanha metsätie, suurin osa sen metsistä on koskemattomia, käytännössä luonnontilaisia. Tähän kun vielä lisää sen, että tästä paikasta on tosi vähän tietoa saatavilla, se vaikuttaa suorastaan kiehtovalta. Mä kävin kesäkuussa 2024 katsomassa, että miltä siellä Vintilässä oikein näyttää. Noniin, moro vaan kaikille ja terveisiä Sodankylän ja Savukosken rajamailta. Mulla on tosiaan alkamassa viikon vaellus Vintilänkairaan. 7 kokonaista päivää ja tossa mun vaellussuunnitelmassa, missä mä oon ottanut huomioon nuo isommat suuntaviivat, on reilu 80 kilometriä. Eli ei ole mitään armottomia päivämatkoja tiedossa, mutta se on ihan hyvä, että on semmoista pientä joustovaraa siinä. Mä siirryn kohta tonne varsinaisen luonnonsuojelualueen sisäpuolelle ja lähden siitä sitten pikkuhiljaa tuon Vintilänкairan itäosia kohti. Mä menomatkalla pistäydyn Vintilä-tunturille, mutta kun se on semmoisessa ulokkeessa tuon luonnonsuojelualueen pohjoisrajalla, niin jos sieltä näkyy jotain maisemia, niin voi olla, että se on pääasiassa talousmetsää. Mutta käynpä kuitenkin. Mutta joo, mä jatkan siitä sitten kuitenkin vielä itään ja käännyn semmoisella vittikkoselällä sitten takaisin päin. Ja se mun niin sanottu paluureitti kulkee vähän etelämpänä. Se on jossain vaiheessa ehkä vajaa 10 kilometrin päässä siitä mun menoreitistä, mutta lähimmillään se on silleen, että mä kuljen vaan saman vaaran eteläpuolelta. Siitä Vintilä-tunturista tuli mieleen, että mä en ole varma, että onko se edes luonnontieteellisesti tunturi. Että siinä ei ole semmoista paljasta puutonta lakea. Ja se ei ole myöskään tämän alueen korkein huippu, vaan korkein huippu on tuommoinen Siyljövaara, mitä mä itse asiassa olen tässä lähestymässä tänään. Ja mä ehkä nyt ensimmäisenä iltana leiriydynkin sen länsirinteelle, jos mä löydän hyvän paikan sieltä ja lähteen, mistä mä saan vettä. Mutta mä en sen Siyljövaaran päällä vielä tänään ole käymässä, vaan mä ajattelin säästää sen sitten ihan viimeiselle päivälle. Keli on vähän vaikea, tai siis aika hiostavaa välillä. Kuuma tulee, mutta sit sataa myös semmoista kuuroa silloin tällöin. Pientä ukkostakin on ilmassa. En oikein tiedä, että mitä tässä pitäisi päällä. Mutta johonkin talvireissuun verrattuna tähän on ihan luksusta, että aika lämmin on. Niin, tosiaan, ellen ihan väärässä oo, niin täällä Vintilänkairassahan ei oo yhtään avotunturia. Ja pakko myöntää, että mua vähän jännitti lähteä tälle reissulle. Et mähän on ollut kyllä pidemmillä erämaavaelluksilla, mutta niihin on aina sisältynyt semmosia pidempiä tai lyhyempiä avotunturiosuuksia, jossa muutamankin päivän kulkenut semmoisessa suht peitteellisessä maastossa, pääasiassa kompassisuunnalla, niin siellä on kyllä semmoinen huomattavan keventävä vaikutus, kun pääsee sinne puurajan yläpuolelle, missä näkee kauas, ja se suunnistaminen on monesti tosi helppoa. Mutta mä kyllä ihan tarkoituksella tulin katselemaan tämmöisiä isoja metsiä, että se jännitys kyllä vähän niin kuin kuuluu siihen, sisältyy hintaan. Mä nyt aloitan ja lopetan tämän vaelluksen tämmöiselle pienelle metsätielle. Mä kuljen tätä pitkin tuohon suurin piirtein sen luonnonsuojelualueen rajalle. Ja siitä sitten alkaa se varsinainen suunnistaminen.
Toi yksi lähde, mitä mä olin vähän niin kuin etukäteen katsellut, löytyikin aika nopeasti. Pieni sade alkoi taas, niin mä odotan vähän, että jos tää laantuisi ja alan sit katsoa leiripaikkaa jostain tästä läheltä. Yllättävän huonosti löytyy semmosia tasaisia kohtia, missä ei olisi mitenkään kovin korkea toi aluskasvillisuus. Kellohan on vasta jotain 5:30, että mä voisin jatkaa tänään vielä pidemmälle. Ei tuo aurinkokaan laske. Mutta mä mietin, että voisi olla ihan hyvä, että ottaa tämän ensimmäisen illan ihan iisisti. No, saa luvan kelvata. Tuossa tuli jo muutama potentiaalinen hyvä leiripaikka vastaan. Mutta joka kerralla, kun mä olin laskemassa rinkkaa, niin mä huomasin, että siinä oli joku puu notkollaan siinä yllä. Että jos sieltä olisi tullut runko päälle yöllä, niin olisin saanut vaan syyttää itteeni. Mun ennakkotiedot tästä Vintilänkairan luonnosta on tosiaan sellaiset, että suurin osa pinta-alasta on täällä metsää ja nimenomaan havumetsää. Metsähallituksen sivuilla luki, että 2/3 näistä metsistä olisi koskemattomia ja luonnontilaisia, mikä meinaa sitä, että 1/3 näistä olisi jossain vaiheessa historiaa jollain tavoin käsitelty. Rehellisyyden nimessä pitää sanoa, että mä oon suunnitellutkin mun reittiä vanhojen ilmakuvien avulla sillä lailla, että mä vähän niin kuin kierrän ne räikeimmät hakkuualueet. Niistäkin viimeisimmistä hakkuista on kyllä vuosikymmeniä kulunut. Ja suurin osa niistä hakkuista on kyllä semmoisia, että mä en ole ainakaan ilmakuvien perusteella pystynyt mitään päättelemään, että missä niitä on tehty ja milloin. Et ei ole varmaan ainakaan 100 vuoteen tehty. Suurin osa on niistä kyllä niin vanhoja. Mutta tietysti jokainen 4 kilometri semmoista luonnontilasta koskematonta metsää on tosi arvokasta. Näitä metsiä sitten värittää ja vähän niin kuin raidottaa erilaiset suot. Ne on paikoitellen tosi laajoja, mutta niistä löytyy semmosia kapeita kohtia, mistä mä aion tietysti mennä yli. Niitä soitakin on kai täällä aika monen sorttista. Suurin osa puroista ja joista, mitä täällä virtaa just siellä soiden keskellä. Nehän mua aina vähän jännittää, kun ei tiedä minkälaisia vallihautoja sieltä voi odottaa. Mutta mä katselen niitä sitten tapauskohtaisesti. Tämä koko Vintilänkairan aluehan on vähän niin kuin korkeammalla kuin tuo ympäröivä seutu, niin mikään joki ei laske tänne Vintilänkairaan tai tän läpi, vaan kaikki niistä joista, mitkä täällä virtaa, saa alkuunsa jostain täältä, yleensä tuolta jostain keskeltä vähän isommista aapasoista. Sen pisti merkille, että suurin osa niistä joista virtaa täältä etelään, sitten pohjoiseen melkein yhtä paljon ja yksi joki muistaakseni laskee länteen, mutta itään ei laske yksikään joki. Ihan mielenkiintoista seutuu kyllä. Huomenta. Siinähän se eilisilta sitten meni. Mä tutkailin karttaa ja luin vähän kirjaa ja söin iltaruokaa ja tälleen. Oli ihan kaunis ilta kyllä, mutta en mä siitä jaksanut kovin pitkään valvoa. Et menin aikaisin nukkumaan ja nyt mä syön tästä aamiaiseen ja lähden sitten ton Siuliövaaran toiselle puolelle Siuliöjoelle. Musta tuntuu, että mulla kesti noissa aamutoimissa taas joku 100 vuotta. Sitten mun täytyy muistuttaa itselleni, että mulla alkoi tosiaan eilen kesäloma. Että ei tää ole mitenkään minuutin päällä tää homma. Eikä edes tunnin.
En tiedä onko päivänkään päällä. Mä tulin tommosen pienen nimettömän puron varrelle, ellen jopa alkulähteelle. Ja vaikka mulla ei ole vielä mikään hirveä nälkä, niin mulla kyllä pitäisi olla, niin mä pakotan itteni syömään tässä, kun on ihan kiva kelikin toistaiseksi. Se on ihan mukava myöskin, ettei syödessä tarvi miettiä, että missä mä oikein oon. Tulin tossa ihan hyvän pätkän nimittäin kompassisuunnalla ilman minkäänlaisia maamerkkejä. Se muuten unohtui sanoa eilen, että täällä Vintilänkairassahan ei ole järviä ja lampiakin taitaa olla vaan tää yksi. Tai mä en oo ainakaan maastokartasta huomannut muita ja mä oon aika paljon sitä karttaa tuijotellut. Tietysti on sellaisia vesikuoppia, mitkä näyttää ilmakuvissa joltain pieniltä lammilta. Mut joo, tässä on jonkun tulipaikkakin tässä edustalla ja ihan hieno mesta kyllä. Mä aion kyllä vielä jatkaa tästä matkaa kohti sitä Siuliöjokea. Mut piti nyt tulla ihastelemaan tämmöstä näkyä. Ihan tyhjästä tuli vastaan tämmöiset rauniot. Tässä on ollut joku aika isokin rakennelma. Mielenkiintoista. Kun mä en ole löytänyt minkäänlaista Vintilänkairan historiikkiä ja mä oon noita vanhojakin karttoja selaillut, että löytyisikö täältä jotain vanhoja kämppiä, mut ei ole kyllä tämmöisestä tullut mitään havaintoa tehtyä. Joo, nää taisi unohtua joltain. Otanpa talteen. Joo, mä tähtäsin tähän Siuliöjoen varteen tämmöiseen kohtaan, missä tuo ympäröivä suo on kapeimmillaan. Ei tää nyt ole niin paha, mitä mä osasin odottaa. Jos olisi joku yllyttämässä ja vähän vahtimassa, niin tässä olisi aika paljonkin noita ylityspaikkoja. Mäkin kävin tuolla ylävirran suunnassakin kattelemassa, että pääsikö sieltä jotenkin helpommin, mutta siinä missä se joki kapenee, niin se myös syvenee. Siellä oli myös semmonen metsäsaareke, mitä mä olin vähän pohdiskellut leiripaikkana, mutta ei se ollut kovin hyvä, että vaikka nyt oiskin leirin pystytysaika, niin en mä sinne olisi kuitenkaan mitään telttaa saanut. Niin, tässä on nyt yksi tämmönen vähän leveämpi kohta, mutta mä näen ton pohjan melkein koko matkalta ja virta ei ole niin kova, niin kahlaan tästä sitten yli. Mä jätin sen Siuliöjoen nyt taakseni, tai oikeastaan vähän niinku sivulleni. Se kulkee siinä suon keskellä, niin ei siinä ole tosiaan mitään ideaa kulkea siinä rannalla. Mutta mä vähän niinku kuljen samansuuntaisesti sen kanssa. Mä oon menossa tommosen Siuliö-rovan suuntaan. Se on semmonen matala vaara. Ja ennen sitä vaaraa tulee tommonen Hevosvuotso-niminen paikka, missä on puro semmosen kapeen suon keskellä. Niin mä katselen, että olisikohan siinä jossain jotain leiriytymismahdollisuuksia. Siitä Hevosvuotsolta ei löytynyt mitään hyvää telttailupaikkaa. Ja just sopivasti alkoi satamaankin, kun mä olin siinä, niin mua ei huvittanut jäädä siihen sitten etsimäänkään. Jatkoin siitä matkaa Siuliörovan länsipuolelle ja satuin just semmoiseen kohtaan, missä Siuliöjokea ympäröivä suo on melko kapeena. Niin mä hain siitä vesivarastot täyteen ja nousin sitten ylemmäs tänne Siuliörovan loivalle rinteelle leiriytymään.
huomenta. Mä nukuin joku 12 tuntia ja se on ehkä vähän liikaa mulle. Tuntuu vähän kuin olisi herännyt jostain sarkofagista. Mä lähden tästä pikkuhiljaa liikkeelle. Mä tähtään aluksi tommoselle Siylliön latva-aavalle. Se on tän Vintilänkairan yksi laajimmista soista, ellei jopa laajin. Ja se Siylliöjoki siellä haarautuu useammaksi semmoiseksi monihaaraiseksi puroksi. Osa niiden puroista päistä on niin kuin joku lähde. Osa kulkee semmosissa vähän niin kuin suokäytävissä, ne erkanee siitä suon keskiosasta. Mä aion ylittää yhden semmoisen pienen puron semmosesta kapeasta kohdasta, tai ainakin yritän ylittää sen. Ja siitä sitten jatkan semmoselle Sompion Vuonnelovaaralle. Se on joku tommonen pienempi kivinen huippu tuolla vähän pohjoisempana. Ihan mielenkiintoisen näköinen paikka ainakin kartalla. En mä sitten hirveästi sitä Siylliön latva-aapaa nähnytkään, ainakaan siitä keskiosasta. Se maasto muuttuu aika vaikeakulkuiseksi jo 100 metrejä ennen sitä suon varsinaista reunaa. Niin mä mietin sitten, että ei se ole sen arvosta, että en mä tiedä, olisiko siitä suon reunasta sit hirveästi mitään nähnyt. Sama homma kuin eilen taas. Ei oikein kovin kova nälkä, mutta pitäisi periaatteessa olla. Niin pakotan taas itteni syömään, kun on hyvä keli toistaiseksi. Ja tässä on tämmönen raikas puro vieressä. En mä nyt ole kovin pitkään tänään vielä kulkenut, 2-3 kilsaa ehkä. Mutta tossa ei nyt sit hetkeen tuu välttämättä vastaan näin raikkaita puroja. Ja täällä on aika kuuma päivä. Niin mä mieluummin sitten säästän sen mun litran vesipullon sisällön ihan juomiseksi. Sitten mulla on semmoista pientä evästä siinä, että jos alkaa hengästyttää jossain vaiheessa. Kyllä se syöminen sitten teki ihan hyvää. Nälkä iski oikeastaan heti, kun mä haistoin vaan sen ruuan. Ei olisi kyllä millään malttanut lähteä liikkeelle siitä. Oli niin mukava viileä kohta siinä puron varressa. No, tossa oli vähän hikinen nousu, mutta nyt mä oon taas vähän ylempänä täällä yhden vaaran päällä. Ja täällä sentään on semmonen pieni viileä tuuli. Tossa oli äsken yksi vaarallaki, mikä oli sekin myös tosi kivinen. Ja mä vähän hämmennyn, että onko mä voinut kävellä ohi tästä Sompion Vuonnelovaarasta jo, tai onko mä siellä päällä. Mun nyt tuli tämmönen kuru ja alkaa näyttää siltä, että tossa se on edessä. Mä sanoin eilen, että Vintilässä on vaan se yksi lampi, mutta no ei tässä ole kartalla mitään lampeen merkattuna, mutta kyllä tää nyt jonkin sortin lätäkkö tässä mun edessä selkeästi on. Joo, mä pidän pienen tauon tässä. Annan jalkoja ja kenkiä vähän tuulettua ja saatan syödä proteiinipatukankin. Sitten mä lähden suuntaamaan itään semmosille Sormijoen latvajängille. Siinä nimi mukailee aika paljon olemusta. Eli se on semmonen iso suo, mistä Sormijoki saa alkunsa monista semmosista pienemmistä haaroista. Ja ajattelin, että siellä kulmilla voisi olla ensi yön leiriytymispaikka. Mä voisin kiertää sen jängän sieltä etelästä, eli ylärinteestä. Se olisi semmonen varma valinta. Mutta sit voisi olla semmonen tilanne vastassa, että mun pitäisi hakea mun
ruoka- ja juomavedet jostain niinku aika syvältä sieltä suolta ja siihen nyt ei innostaisi lähteä kuitenkaan. Mutta siinä suon pohjoispuolella, eli vähän niin kuin alarinteessä, se joki on yhdistynyt yhdeksi semmoiseksi pääuomaksi ja se suokin loppuu siinä. Ja uskomatonta kyllä mun kartan mukaan siinä olisi metsää tai ainakin jotain kuivaa maastoa ihan niin kuin siihen joen rantaan asti tavallaan. Siellä voisi olla semmoinen potentiaalinen ylityspaikka ja myöskin leiripaikka. Noniin, täällä sitä ollaan nyt Sormijoella. Tuntuu melkein joltain pyhäinhäväistykseltä sanoa, mutta alkoi noin viimeiset pari kilometriä tuntuu aika tylsältä suorastaan, että se meni semmoiseksi ihan vaan etenemiseksi. Mä en jaksanut hirveästi kiinnittää huomioon mihinkään ympäristöön ja jossain vaiheessa kävi sit niin, että mä ylitin yhden suon ja sen suon takana huomasinkin olevani hakkuuaukion reunassa ja siinä oli myös semmoinen oranssi tötsä kertomassa jonkun rajan paikkaa ja sit mä vähän skarppailin sen mun kartanluvun kanssa ja paikansin itteni luonnonsuojelualueen rajalle. Ja siinä sitten otin uutta suuntaa tänne niin Sormijoelle päin ja en sitten ihan tupsahtanut siihen kohtaan, mihin oli tarkoitus, mutta aika lähelle ja löysin nyt tästä tämmöisen ihan hyvän paikan vähän ylempää. En ihan pysty lappoa aamupuuroa vettä suoraan joesta tosta teltan oven suusta, mutta melkein. Alkaa kyllä päivän tunnit olla aika täynnä. Et se on nyt, tulee 8 ja mä lähdin 11 liikkeelle. Et kyllä tohon niin kuin mun pieneen harhakävelyynkin vaikuttaa se, että on kyllä pitkin päivää uupunut tossa lämmössä. Mut nyt on sit ihan peruskuviot edessä taas. Voi olla, että kun mä oon syönyt ja tälleen, niin käyn vielä tuolla kattelemassa tarkemmin mun paikan. Että tossa on yksi joenhaara, minkä avulla mä pystyn paikantamaan itteni aika tarkasti. Tai ainakin siinä pitäisi olla joenhaara. No, mä käynkin nyt ihan heti katsomassa sen joenhaara. Voisit syödä ihan rauhassa ja sit kun ottaa nämä kengät pois jalasta, niin ei tarvi laittaa niitä enää tänään takas jalkaan. Täällä on joskus ennen harrastettu eränkäyntiä. Tossa on selkeästi tommonen pölli, mitä on poltettu. Siinä vieressä on tommoset nuotiopuut, mitkä nekin on osittain poltettu. Tossa on myös tommonen kanto, mistä toi pölli on selkeästi leikattu. Ja sitten tommosia erilaisia painaumia on täällä tullut vastaan. Sitten tossa menee yksi polku, mikä kyllä näyttää ihan ihmisen polulta. Se on paljon leveämpi kuin tommonen tyypillinen poropolku, jos mä semmoista osaan yleensäkään tunnistaa. Mullahan kestää aina hetken aikaa päästä semmoiseen vaellusmoodiin, eikä se ole mitenkään olosuhteesta riippuvainen asia. Eilen kun kahlasin sen Siuliöjoen yli, niin siinä oli jotenkin semmoista fiilistä ja siinähän tuli semmoinen kirjaimellinen kaste tähän touhuun. Ja tänään on sit pitkin päivää tullut semmosia hetkiä, kun mä oon jotenkin, on tuntunut siltä, että mä oon oikeassa paikassa ja siinä on ehkä vähän niin kuin kaikki muu unohtunut, että keskittyy vaan tähän. Tosi vaikea kyllä kuvailla sitä tunnetta. Voisi tietysti jonkun paremman terminkin keksiä sille. Mutta koti-ikävä on kuitenkin tuplaantunut nykyään, että siellä kotona odottaa puolison lisäksi myös poika, tai oikeastaan aika pieni poika, kuka oppii joka viikko jonkun uuden taidon, tai pitäisikö puhua, että kehittää jonkun uuden motorisen kyvyn. Sitä on kyllä ihan älyttömän siisti seurata sivusta, tai en mä oikeastaan seuraa sivusta, vaan mä osallistun siihen itsekin ihan täysillä. Mutta mun loma jatkuu tämän vaelluksen jälkeen kuitenkin niissä merkeissä, niin täytyy muistaa se, että en mä täällä ikuisesti oo. Että kyllä mä täältä pois pääsen sinne kotiin sitten, että pitää nyt keskittyä tosiaan tähän, kun on täällä. Huomenta. Just kun ajattelin alkaa kasaamaan tätä kuivaa telttaa,
ja lähtee liikkeelle, niin alkoi ripottelemaan. Eipä se sade siitä sitten yltynytkään, ainakaan vielä. Pilvet on kyllä sen näköiset, että tänään kyllä varmasti tulee vettä vielä jossain vaiheessa. Mä lähden tonne Vintilätunturille nyt. Sinne on muutama kilometri matkaa. Aika selkeä reitti. Ei tarvii varmaan hirveästi soiden yli rämpiä ja tälleen. Piti tossa vähän ennen lähtöä paikkailla jalkoja. Tullut semmoset rakot taas jalkoihin. Mulla on tietysti mukana nyt tommoset maiharit, mitkä ei ole mulla niin pitkään vielä ollut käytössä. Olisi ehkä pitänyt joku sisäänajoreissu kuitenkin tehdä tossa keväällä ennen tätä. Mutta toisaalta mä saan joka kesä, just tällä kesäkuun reissulla rakot niistä mun saappaistakin, mitkä mä oon sisään ajanut ties kuinka monta kertaa. Niin tää nyt on vaan kestettävä. Onneksi mulla on aina laastari mukana. No niin, tässä on nyt tämmönen moottorikelkkaura. Tän ei pitänyt olla missään isommassa roolissa, mutta mun täytyy kiteyttää tää mun aamupäivä tai päivän ensimmäinen osuus. Mä lähdin liikkeelle siitä mun leiristä sillä ajatuksella, että mä kierrän semmosen kosteen alueen, osittain ihan selkeän avosuon, silleen, että mä pidän sen siinä mun vasemmalla puolella ja ennen pitkään mulla tulisi yksi puro vastaan ja sitten tää moottorikelkkaura ja siitä pystyisin sitten päättelemään, että missä kohdassa mä tarkalleen oon. Ja semmonen vähän niin kuin helppo osuus oli siinä tarkoitus tehdä. Ja jossain vaiheessa mä sitten aloin ihmettelemään, että ei tuu puro eikä kelkkauraa vastaan. Et mä olin aika pitkään kulkenut siinä vaiheessa. Ja sitten menin niin yhden suon reunaan siinä pysähdyin. Aloin kattelee suuntaa uudestaan. Et otin kompassia ja kartan kunnolla käteen. Ja pistin merkille, että näytti siltä jotenkin, että kompassi on kääntynyt 180 astetta ympäri. Muistin siinä, että tämä mun nykyinen kompassi on semmonen, minkä mä oon saanut takuukuitilla tuossa reilu vuosi sitten, koska edellinen kompassi tämmöiseltä tunnetulta suomalaiselta valmistajalta meni silleen rikki, että se neula jumittu vähän väliin ja siinä se pohjoisneula oikeasti kääntyi ympäri. Ja no eilen sitten tämä mun kompassi alkoi siitä pientä jumiltumista tekemään, niin mähän nyt mietin sitten tietysti, että se on varmaan se. Ensimmäisenähän sitä etsii syytä muusta kuin itsestään. Ja eihän mä oon voinut sillä lailla jotenkin seurata siinä mun suunnassa, että mä oon kulkenut ihan väärää suuntaan. Ja sitten siinä jatkoin matkaa oletetusti viallisella kompassilla, että mulla oli ikään kuin eteläneula pohjoisneulana. Ja en mä siinä sit kauaa kulkenut ja tuli jotain maamerkkejä vastaan, ne ei niinku yhtään täsmännyt mihinkään. Et siinä oli yksi tosi selkeä kivikko, eikä semmoista pitänyt tulla tuossa matkalla. Ja siinä mä sitten ajattelin, että kai mä oon sit itse vaan taas sekoillut, että ei siinä voi muuta. Sitten mä käänsin ton kompassin silleen, niin kuin sitä kuuluu käyttää pohjoisneula pohjoiseen. Ja päätin, että pidän nyt tän yhden suunnan. Ja tuli vastaan mitä tuli, niin menen sitä sitten vaikka jonkun suon yli tai jotain. Et kunhan nyt pysyn yhdessä suunnassa, että ennen pitkää sitten pystyn päättelemään, että missä mä oon. Kyllä mä sitten lopulta tulin tähän kelkkauralle. Mä oon ollut 3 tuntia liikkeellä. Mun piti tulla tähän silleen tunnin kulkemisen jälkeen. Että on tässä nyt aikaa mennyt. Vettäkin on tänään ilmassa sopivasti. Mut joo, aika vahvaa suorittamista. Mut sitten toisaalta mä itse ratkaisin tämän ongelman ihan vaan päättelemällä ja kartan ja kompassin avulla ja semmosella jonkinlaisella päättäväisyydellä ilmeisesti, niin tästä jatketaan seuraavaksi Vintilätunturi.
No niin, terveisiä täältä Vintilä-tunturilta. Tässä tunturissa, vai olisiko tää vaara oikeasti tosiaan, on 2 lakea ja mä oon niistä eteläisemmällä. Ja tää on kyllä ihan hienon näköinen paikka ja ihan hyvät maisemat tuosta avautuu. Hauska kun noi reunat on välillä aika jyrkät, mutta on täältä päältä ihan tasainen. Että jos ei olisi vedestä kiinni, niin täällä olisi ihan hyviä telttailupaikkojakin. Tämähän on tosiaan täällä luonnonsuojelualueen rajalla semmosessa ulokkeessa, että jos haluaisi pelkästään tänne Vintilä-tunturiin tulla, niin olisi varmaan helpompiakin keinoja kuin kävellä ton erämaan läpi. Sitä vedestä puheen ollen, mun pitää varmaan siirtyä kohta vähän tuohon alemmas tuulensuojaan ja syödä siinä lämmin ruoka. Et nämä tämmöiset lisää vain kiehuvan vesi pussiin tyyppiset ruoat, niin niistä tulee kyllä sitä muoviroskaa, mutta ne on siitä käteviä, että niihin parhaimmillaan tarvii vaan sen muutaman desin vettä. Niin mä pystyn semmoisen aterian valmistaa itselleni ja sit mulla jää juomavettäkin vielä, kun tossa ei nyt ihan heti sit tuu mitään puroa vastaan. Ja sitten lähden etsimään yöpaikkaa, mutta siitä sitten enemmän myöhemmin. Tuosta Vintilä-tunturista 3 kilometriä lounaaseen on semmonen Kuusitsivaara. Mulla oli vähän ajatuksena, että mä voisin ehkä leiriytyä sen äärelle. Sinne virtaa kuin pieni purokin. Siitä sitten reilu kilometri eteenpäin on semmonen Hangasmurusta niminen vaara. Ja sielläkin virtaa puro. Niin sinnekin asti voisi tavallaan mennä, jos sattuu olemaan voimia. Tai jos siinä Kuusitsivaaralla ei vaan löydy mitään hyvää leiripaikkaa. Tässä Vintilä-tunturin lounaispuolella on tämmönen todella upea matala mäntyvoittoinen vaara. On kyllä tosi hieno. Nonni. Se siitä Vintilän yhdestä ainoasta lammesta. Tää on jopa merkattu kartalla ja tuossa vieressä on ilmeisesti toinenkin. Mä en sit tiedä, että onko se siinä sähköisessä kartassa, mitä mä oon pääasiassa selannut ennen tätä reissua. Niin onko nää merkattu sitten jollain vesikuopan symbolilla vai eikö mä vaan osaa lukea karttaa? No niin, mä oon viimeinkin leirissä. Mä päätin jäädä tähän Kuusitsivaaran purolle. Oli aika hyvä flow kyllä tuossa lopussa. Menin aika vauhdilla. Seurasin sitä kompassin antamaa suuntaa suht orjallisesti. Ja hetken aikaa mietin, että pitäisikö mun nyt tästä jatkaa vielä. Mutta tässä löytyi niin mukavan näköinen paikka ja oli semmonen hyvä fiilis muutenkin. Niin mä ajattelin, että ihan hyvä kohta lopettaa tämän päivän vaellus. Että on niitä kilometrejä tullut aika paljon. Että osa niistä on kyllä mennyt ihan eri suuntaan, mihin mä halusin. Mutta ihan hyvä päivä kuitenkin. Et nyt sitten peruskuviot taas. Ihan ekana pitää tehdä ruokaa. Hyttysiä alkaa olla aika paljon. Pitää hengaa täällä verkon takana. Odottelen tässä just, että ruoka hautuu. Joku ehkä muistaa, että viime videolla mulla oli vähän ongelmia sen mun ilmapatja kanssa. Ja mä sen reissun jälkeen sitten täytin sen patjan kotona ja annoin sen olla yön yli ilman siis mitään painoa päällä. Ja se oli tyhjentynyt melkein kokonaan. Ja mä en ole nyt tässä 6 viikon aikana saanut aikaiseksi etsiä sitä reikää ja paikata sitä. Sitten mä oon muutenkin tympiä, kun kalliit tavarat hajoaa. Niin mä sitten vaan päätin tätä reissua, että jääkö koko patja himaa. Mä oon ennenkin tehnyt näitä reissuja ihan ilman ilmapatjaa, vaan tommosella solu vai vaahto vai mikä muovi toi onkaan. Et monesti tuntuu nykyisinkin, että jos jossain vähän pehmeämmässä metsämaastossa, niin se ilmapatja on melkein liikaakin. Et on tietysti semmosia hetkiä, että sitä kaipailisi, kun on jossain poron syömällä paljakalla. Mutta esimerkiksi tällä reissulla ei ole vielä tullut kaipuuta sitä ilmapatjaa kohtaan. Ja mä mietin sen asian silleenkin, että jos nyt vähän alkaakin kolottaa, niin ei se mitään. Et mä pyrin pitämään aina ripauksen semmoista itse aiheutettua kärsimystä mukana kaikessa, mitä mä teen.
No niin, hyvää huomenta vaan. Nukuin aika huonosti tuossa yöllä. Yritin mennä 11 maissa nukkumaan, mutta 2 maissa vielä pyörin hereillä ja siitä sitten aloin ehkä pikkuhiljaa saamaan unen päästä kiinni, mutta heräilin varmaan tunnin välein aina pyörimään hetkeksi. Oli myös semmonen kylmän nahkea olo siinä pitkin yötä. Ja se on tuttu fiilis aikaisemmilta vaellukselta, että kun on ollut joku raskas tai ehkä ihan keskiverto vaelluspäivä, mutta on vaan unohtunut juoda tarpeeksi vettä, niin kroppa on sitten reagoinut sillä lailla. Mä oon kyllä tällä vaelluksella panostanut tuohon vedenjuomiseen muuten niin kuin tosi hyvin, paremmin kuin aikaisemmilla reissuilla. Eilen saattoi jäädä se vedenjuominen vähiin, kun olin niin keskittynyt siihen, että pääsin takas kartalle ja nousin sinne Vintilä-tunturillekin silleen aika vähillä vesillä. Mutta ei tommonen yksi huonosti nukuttu yö itsessään laske mielialaa, mutta mulla on jalat aika herkkänä. Et osittain nuo hiertymät on kipeänä. Ne on kyllä aika hyvin lähtenyt paranee. Mutta sitten myös niinku lihaksistoon, että jotenkin isovarpaat tuntuu siltä, että ne on ollut kovassa käytössä. Niinku jalkapohjat yleisesti aika hellänä. Sitten tää kelikin on aikas lämmin. Et jos ei tuule ja on tuossa auringossa, niin tää lämpö on suorastaan lamauttava. Pitää aika hitaasti edetä. Pitää tietysti olla tyytyväinen, että on tämmöistä keliä. Sekin juttu, että vaikka noi sukatkin hikoo aika tavalla tänään, niin enemmän kuin aikaisemmin, niin ne varmaan saa tuuletettua kuivattua aina taukojen välissä, kun laittaa roikkumaan tuohon rinkkaan. Mä oon nyt tänään suuntaamassa tuommoiselle, ainakin aluksi tuommoiselle Kuusisappisvaaralle. Et se on semmonen kivinen vaara, mikä on vielä täällä luonnonsuojelualueen pohjoisreunamilla, missä mä oon nyt pari päivää kulkenut. Mut siitä olisi sitten tarkoitus lähteä hetkeksi etelään, vähän niinku syvemmälle tänne luonnonsuojelualueelle. Sinne Kuusisappisvaaralle on Linnuntietä 5 kilsaa. Et jos nyt sinne asti pääsis tänään edes, niin olisi jo ihan hyvä, että katsotaan miten tää nyt homma tästä lähtee käyntiin tänään. Tässä on tosiaan tämmönen vanha metsätie, mikä kulkee tämän Vintilänkaaran alueen läpi pohjois-eteläsuunnassa. Mä seurailen tätä 2 kilometriä tonne etelään, koska tuossa mun ja sen Kuusi-Sappisvaaran välissä on aika iso suo, mikä mun pitää kiertää vähän niin kuin ylärinteestä tai sitten alarinteestä. Niin mä pääsen tästä sinne ylärinteen puolelle niin sanotusti, niin siitä voi sit ottaa kompassisuunnan kohti sitä Kuusi-Sappisvaaraa. Mä en yleensä näitä vaelluksia suunnitellessa ota huomioon mitään tämmöisiä vanhoja metsäteitä tai mönkiä uria. Mut kyllä sitä kummasti mieli muuttuu aina kun tajuu, että voi hyödyntää semmoista edes jossain lyhyessä pätkässä. Mä tulin tähän Kuusi-Sappisvaaran lähelle yhdelle purolle, mihin mä olin ajatellut leiriytyä. Mutta toi vesi on jotenkin, se on todella tunkkasen näköistä tossa ja ei siinä ole mitään lähdettäkään lähellä, että mistä se tulisi. Se vaan tulee tommosesta kosteesta metsästä ja tässä on tosi huonosti telttapaikkoja ja ötököitä on ihan hirveä määrä, koska tässä on tämmösiä kosteikoita ympärillä. Niin mä taidan suuntaa tästä vielä etelään tonne reilu kilometrin päähän. Siellä on muutama puro, jonka varrelta mä sitten yritän uudestaan.
Aina ei saa leiriin ruhtinaalliseen tai edes hyvää paikkaa. Mä oon nyt täällä Vuonelohaarajoen latvoilla tämmöisessä sut epätasaisessa paikotelle hyvin kosteessa metsässä, mihin käyttövesi kuitenkin pitää hakea tuolta aika kaukaa. Siinä on tommonen rakkakivikko kenttä ja sitten semmonen kostea metsä välissä, kunnes puro tulee vastaan. Mut onneksi sitä vettä nyt ei tarvi hakea kovin montaa kertaa. Mä tänään päätin tuossa matkalla, tein semmoisen traagisen päätöksen, että mä en käy täällä Vintilänkairan luonnonsuojelualueen itäreunalla. Tästä kun lähtee itään, niin siinä on joku 6-8 kilsaa. Tuossa on semmonen vitikkoselkä. Se on semmonen useamman vaaran yhtenäinen jono. Siitä se selkänimi kai tulee. Sen jälkeen siellä olisi semmonen suo, minkä jälkeen se raja tulisi. Ja vaikka mulla on joustoa tässä mun suunnitelmassa, tässä vaellussuunnitelmassa, niin mä oon nyt tässä edennyt kuitenkin aika hitaasti pari päivää ja mä en tiedä minkälaisia päiviä on edessä. Niin se voisi olla, että se menisi aika hosumiseksi, että mä kävelisin sinne ja laskeutuisin vaaralta sinne suoreunaan ja sitten käytännössä nousisin sieltä ylös ja sitten vähän eri reittiä tulisin poispäin. Et se pitää nyt jättää se tällä kertaa sitten tsekkaamatta. Ei siinä, mä mietin, että eihän se haittaa, että tässä alkaa uudet tuulet puhaltamaan, että mulla alkaa huomenna sitten paluumatka, hidas paluumatka sinne Siiliövaaran länsipuolelle, mistä tää alkoi, kun mä siirryn sitten kulkemaan tämän Vintilänkairan niin kuin keski- tai eteläosissa. Mutta kun mä en sinne Kuusi-Sappisvaaralle sitten sitä leiriä saanut, se ei kyllä ollut yhtään parempi kuin tää, niin mä tulin tänne Vuonelohaaralle. Ja tää Vintilänkairalla, tällähän on vähän semmonen vedenjakajan luonne tällä alueella. Eli monet vesistöt saa alkunsa täältä ja sinne laskee käytännössä joko etelään tai pohjoiseen. Ja jos sä kävelet suoraan linjaa tuosta alueen läpi, niin sulla tulee vastaan vuorotellen välillä joki, mistä toinen laskee etelään ja sitten toinen pohjoiseen. Ja saattaa olla, että kaksi puroa saa alkunsa tosi lähekkäin toisiaan, mutta sinne kuitenkin luikertelee ihan heti eri suuntaan. Toinen pohjoiseen ja sitten toinen tietysti etelään. No joo, tulipa selitetty. Anyway, mutta tää Vuonelohaara on jo sitten semmonen, mikä laskee etelään täältä. Ja mä tossa ylitin vähän niin kuin tuon Vintilän selän, voisi periaatteessa sanoa. Elikkäs paluumatka on nyt sitten alkanut. Tässä onkin sopivasti reilu puolet tästä vaelluksen ajasta mennyt. Paluumatka on ehkä vähän suorempaa tietä sitten, mutta kaikkea jännä on edessä. Tuossa on ties mitä jokia ja soita ja vaaroja vielä tulossa vastaan. Mulla on tässä ties mitä ilta-askaretta vielä edessä. Aluksi mä lämmitän nyt vettä, että mä saan pestyä noin mun 2 sukkaparit, mitkä mulla on ollut käytössä. Niin hyvin kun mä saan pestyä ne näissä olosuhteissa. Ne ehtii varmaankin kuivua tässä illan aikana, kun mä siirtelen niitä, sille ne pysyy auringossa. Sitten mun pitää pestä jalat, tai lähinnä noin mun nirhaumat tuolta mun nilkoista ja jalkapohjista. Ja sitten tietysti mä desinfioin ne ja annan noille jaloille muutenkin nyt ilmakylpyä mielellään tonne aamuun asti. Sitten mulla on vielä 2 lämmintä ruokaa syömättä. Mulla ei tossa aikaisemmin päivällä tehnyt mieli yhtään syödä, kun oli niin lämmin. Mä söin vaan suklaata. Ja sitten ehkä vois ottaa ihan rennosti.
Hyvää huomenta. Siinähän vierähti sitten taas yksi ilta. Mulla jäi niiden mun huoltotoimenpiteiden jälkeen ihan hyvin aikaa ihan vaan semmoseen oleskeluun. Mä nukuin vähän paremmin kuin sitä edeltävänä yönä. Et vaikka tää maa on vähän epätasainen tässä, niin siinä oli joku tommonen ergonominen kolo, mihin mun kylki solahti oikein mukavasti. Sitten noi mun nirhaumat noissa jaloissa, niin nehän lähti eilen jo parempaan suuntaan ja ne oli nyt aamullakin ihan hyvässä kunnossa, mutta mä laitoin sit niihin kuitenkin laastariin ja sitten vielä semmoisen aika karun teippiviritelmän, että jos ne nyt vähän paremmin pysyisi sitten kiinni. Semmonen homma vaan, että mulla loppu laastarit, niin jos tilanne vielä pahenee, niin sit mun pitää virittää joku tommonen Jeesus-teippin vessapaperi side sinne jalkojen ympärille. On mulla sitten vielä kyllä villasukat mukana, koska mä oon kesävaelluksilla varustautunut aika kylmiinkin keleihin. Ne olisi ainakin semmoiset pehmeät, mutta tietysti aika hiostavat. Talvikeleihin on varustautunut, mutta ei tämän kaltaisiin jalkaongelmiin. Tähän on nyt mun 10. vähintään viikon vaellus Lapissa. Et en mä tiedä, onko amatöörimoka nyt mikään oikea termi tälle. Mutta vähän niinku naurattaa ja ärsyttää ja näin. Mutta eiköhän tästä nyt niin eteenpäin mennä vielä. Jees, elikkäs paluumatka on alkanut. Isossa kuvassahan mä oon liikkumassa tänään länteen, mutta tässä on kaiken maailman soidenkiertoja edessä, että mä tuun päivän mittaan varmaan kulkemaan jokaisen eri ilmansuuntaan. En ole vielä päättänyt, että mihin mä oon menossa yöksi, mutta se on varmaan jossain tuolla aika alueen keskellä. Nyt kun mä lähdin tästä liikkeelle, niin mä seuraan vähän niinku tätä Vuonnelohaaraa, tai siis Vuonnelohaaraa joki. Ja mä oon nyt yhdessä sen latvan kupeissa ollut yötä viime yön. Tässä tulee heti alkuun yksi suon kierto, mikä yhdistyy siihen jokeen. Ja sitten vähän sen suonkierron jälkeen me tuun taas hetkeksi siihen vanhalle metsätielle. Ja no tänään mä en seuraa sitä kuin varmaan vajaan kilometrin. Ja siitä sitten taas mietin uutta suuntaa loppupäivälle. Katsotaan nyt kuinka kauan mulla menee päästä siihen tiellekin. Tää ei oo mikään valitus, mutta se täytyy sanoa, että jos nämä lämmöt jatkuu tämmösenä, niin mullahan tulee ihan kiire päästä sinne lopetuspisteeseen. Vaikka mä oon tätä mun reittiä tässä vaelluksen aikana muuttanut, niin siitä koitan nyt pitää kiinni, etten tilaa siitä taksia jonnekin toisen metsätien varteen. Tommoset epämääräiset suo-ojat on yllättävän vaikeita välillä. Paljon vaikeampia miltä ehkä näyttää, kun vaikka se itse uoma on aika kapea välillä, niin semmonen todella pehmeä, upottava kaistale alkaa välillä jo metrejä ennen sitä puroa, ennen kuin edes pääsee siihen reunalle. No, pääsimme tosta kun vähän kattelin. No niin, vanha kunnon metsätie. Tätä iloa nyt ei riitä niin pitkäksi aikaa kuin eilen, mutta nautitaan nyt hetki. Tossa noin kilometri mun länsipuolella on semmonen Suoltijoen latvat. Se on siis semmonen aika iso yhtenäinen suo, missä taas useampi pieni puro yhdistyy Suoltijoeksi. Vai onkaan se oikea nimi Alimmainen Suoltijoki? No joo, alkuperäisessä suunnitelmassa mä olin niinku menossa sen läpi, semmoisen suolabyrintin läpi, että hyppelisin vähän niinku kuivalta saarelta toiselle ja aina vaan vähän rämpisin suolla. Mut mä en kyllä tajua, miksi mä oon suunnitellut sen niin. Niin mä nyt kierrän vähän pohjoisempaa sen isoimman suoalueen ympäri. Mä käyn itse asiassa aika lähellä sitä
Hangasmuuristaa ja Kuusitsivaaraa, mitkä on tällä vaelluksella aikaisemmin esiintynyt. Tällä kertaa mä menen tietysti niiden eteläpuolelta. Et jos nyt yöksi pääsis tonne Lietmuruselän kulmille, niin olisi hyvä. Se Lietmuruselkä on se siinä suurin piirtein keskikohdassa tätä Vintilänkaaraa itä-länsisuunnassa. Semmonen aika iso yhtenäinen vaarajono siinä tosiaan. Niin sinne asti jos pääsis, niin olisi ihan hyvä. On tää lämpö aika armoton. Toisaalta vähän armoa tähän touhuun tuli, että tuommoinen kilometrin siirtymä siitä tieltä tämmöiselle purolle, mikä itse asiassa on niitä Suoltijoen latvoja, niin se oli yllättävän helppokulkusta. Ja tästäkin joenhaarasta pääsi onneksi ihan hyppäämällä yli. Ellen ihan väärässä ole, niin tää pieni vaara tuossa Hangasmurusta länsipuolella on yksi niistä alueista, mitkä täällä on ollut viimeisimpänä talouskäytössä. Ja siis ihan päättelin sen katsomalla ilmakuvia eri vuosikymmeniltä. Mulla on nyt lievästi helpottuneempi olo kuin aamulla. Tuo aurinko on mennyt välillä pilveä ja se on antanut mulle vähän armoa tähän vaellukseen. Mä ylitin äsken myös tuon viimeisen puron ennen Lietmuruselkää. Et mä pääsin siitä siis ihan kiven kautta hyppäämällä yli, mutta olisin kyllä mielelläni kahlannut, jos ei olisi noita teippauksia jaloissa. En ole tosiaankaan niin kuin selvillä vesillä tämän vaelluksen tai tämän päivänkään suhteen vielä, mutta nyt on semmonen tilanne, tai mä oon semmosessa sijainnissa, että vaikka tulisi joku tappo heille loppureissun ajaksi ja mun pitäisi tehdä joku hirveä kiertomanööveri, että mä pääsisin jostain joesta yli, niin mä kerkeen määräaikaan mennessä sinne maantien varteen, mihin mä tämän vaelluksen haluan lopettaakin. Mähän on nyt vähän niin kuin siinä Lietmuruselän loivalla rinteellä jo. Mä otin tosta purosta vettä ja pidän tässä safkiksen ja sitten pää ehkä toimii vähän paremmin tämän tauon jälkeen, niin mä katselen, että mihin mä menen yöksi. Voisin mä periaatteessa ottaa tosta lisää vettä vaan ja jäädä jonnekin tänne, mutta mulla on semmonen fiilis, että vois kuitenkin vielä jatkaa jonkun matkaa ainakin. No niin, tässä on se sama joki, minkä varrella mä vietin sen safkiksen. Nyt mä oon vaan tullut pari kilometriä ylävirtaan. Jostain tällä hettyviltä mä ajattelin etsiä sen yöpaikan. Pahasti on kyllä nyt aika märkää tää metsä tässä. Pitää katsoa vähän tuolta ylempää, että löytyisikö jotain kuivaa paikkaa. Ennen kuin mä tupsahdin siihen joelle, niin mä pistin merkille, että tässä on tämmönen suht tasainen kuivahko kuusikko, niin mä päätin leiriytyä tähän. Tää kohta, missä mä oon, on semmonen, että aurinko tulee kyllä kärventää mua monessa eri vuorokauden vaiheessa, mutta mä kävin vähän niin kuin syvemmällä tuolla metsässä, niin sieltä ei sit löytynyt oikein paikkoja, sen verran epätasasta se maa. Siellä ei myöskään tuule samalla tavalla kuin tässä. Tähän tulee semmosia puuskia, mitkä viilentää ja vie noita ötököitä vähän pois. Veneenhakumatkakaan ei ole niin paha kuin eilen, mutta onneksi mun ei tarvi hakea vasta kuin aamulla seuraavan kerran. Morjensta retkipöytään. Mullahan on näillä reissuilla monesti aika ankea ruokalista. Mulla on sitä mun iänikuista kuskuspataa ja sit mulla on semmosia kaada kiehuva vesi pussiin tyyppisiä ruokia. Sitten mulla on joku perunamuussi ja nakit tyyppinen ruoka ja sit sitä halpis Meksikon pataa. Ja aamiaiseksi on sit aina
puuroa tai leipää. Ja voin sanoa, että tämän vaelluksen meny ei ero oikeastaan millään tavalla näistä aikaisemmista vaelluksista. Ainoa ero on vaan se, että ei ole sitä leipääkään. Et mulla on joka aamu puuroa maapähkinävoilla ja joo, se on kivaa jonkun aikaa. Mutta sit kun sun pitää syödä sitä viikkoputkea ja silleen vielä hirveät annokset aina, että sä jaksat vaeltaa sen aamupäivän osuuden safkista, niin se alkaa kyllä tökkimään. Alkaa kyllä itse asiassa tökkimään kaikki ruuat. Mulla aina vähän niinku vaihtelee se, että mikä on se suosikkiruoka tai vähiten inhokkiruoka. Ja nyt on ollut se halppis Meksikon pata, semmonen vähiten inhokkiruoka. Tää on tosiaan halpaa ja aika helppo tehdä. Et en mä ikinä keitä tätä mitenkään 15 minuuttia vai mitä siinä ohjeessa sanotaan, vaan mä keitän tätä yli 3 minuuttia, kuka jaksaa nyt sitä pidempää kattilaa vahtia. Sit mä annan sen hautuun vaan 20 minuuttia tai puoli tuntia. Niin ihan hyvä tulee. Onneksi mulla oli sitä vielä jäljellä. Tuo oli ennen semmonen jämäruoka, millä mä vaan täytin joku pitkän vaelluksen ruokalistan, kun piti keksiä jotain. Mullahan on nykyään käytössä tommonen spreekeitin. Mä oon käsittänyt, että se menee aika monella sillä lailla, että spreekeittimestä aloitetaan ja sit siirrytään johonkin tehokkaampiin laitteisiin, kuten kaasukeittimeen. Mulla se on ainakin mennyt toisinpäin ja mä en halua kuulostaa mitenkään moralisoivalta, koska mä en oo itekään luopumassa täysin siitä kaasukeittimesta, ainakaan vielä. Mutta se syy, minkä takia mä nyt oon siirtynyt tähän spreekeittimeen, on se, että mun käsittääkseni se kaasu, mitä niissä kaasukeittimissä käytetään, louhitaan jossain toisella puolella maapalloa. Ja sitten se kuljetetaan tänne, että saisi vähän nopeammin kiehautettua vedet maastossa. Ja mä oon aika luonnonläheinen ihminen ja mä haluaisin tukea lähituotantoa. Tai siis jos mä jotain tavaraa ostan tai kulutushyödykkeitä vai mikä se termi nyt onkaan, niin mä haluaisin jotenkin, että se olisi mahdollisimman lähellä tuotettua tai ekologista jahkautta mutta se on tietysti nykyään todella vaikea tehtävä. Mutta tässä Spreeissä nyt on vähän yritystä, että siinä Spreeissä, mitä mä oon ostanut, on joku avainlippumerkki ja sehän valmistetaan jostain biokamasta muutenkin. Niin se on aika semmonen iso tekijä mulle. Ja mä tiedän, että on ihan pisara valtameressä, että joku varmaan osaa kaivaa kun statistiikan esiin, missä kerrotaan, että millään tämmöiselle on väliä ja millään asialla on yleensäkään mitään väliä ikinä koskaan. Mutta mulla on mun ihan omat itsekäätkin syyt tässä, että toi spreekeitin on jotenkin tosi hiljainen, että se luontosoundtrack ei katkee missään vaiheessa. Ja sit vaikka siinä on semmonen pieni kyhääminen, että mullakin on semmonen kokoon taitettava tai kokoon kasattava poltinteline, niin, ja sit polttoainepullo voi kaatua. No kuitenkin, niin se on aika yksinkertainen systeemi. Sitten tietysti semmoista yleisfiilistelyä vaan, että on ollut kivaa vaihtelua siihen kaasukeittimeen, tämmönen vähän niinku uudenlainen systeemi. Mulla tulee myös jotenkin tosi nostalginen olo tosta palavan Spreeen hajusta. Tulee lapsuusmuistoa mieleen. Mutta en sit tiedä miten tossa talvireissulla vaikka toimii, kun toi Spreen liekki ei ole yhtä tehokas kuin se kaasu, että sit kun pitää jotain litrakaupalla sulatella lunta, että miten se siinä sitten toimii. Mutta täällähän mulla on nyt ihan hyvin aikaa odottaa muutaman minuutin pidempään, että mä saan ne vedet kiehautettua tai Meksikon padat valmistettua. Hyvää huomenta, tai tässä vaiheessa pitäisi sanoa hyvää päivää. Päiväkirjan mukaan nyt on vaelluspäivä 6. Uskottava se on. Vähän harmaampi keli tänään. Mä nukuin suurin piirtein 11:09 ja havainuin siinä
aina vähän väliin yöllä. Ja jossain vaiheessa oli alkanut satamaan ja seuraavalla havahtumisella se oli sitten lakannut ja sitä seuraavalla havahtumisella se oli taas jatkunut ja niin edelleen. Nyt on ollut yllättävän pitkään ropisematta, mutta ei tässä nyt näytä hirveästi mitään muutoksia olevan tulossa. Aika harmaata on kaikkialla. Mä laitoin nyt sadekaamat kuitenkin päälle, kun täällä on kaikki ihan märkää. Pitää olla tyytyväinen, ettei ole niin sairas lämpö kuin eilen. Tänään on kerrankin semmonen selkeä suunnitelma. Mä oon täällä Lietmuruselällä aika lailla Vintilänkaaren keskellä molempien nakseleiden suhteen. Ja mä oon suuntaamassa länteen sinne Siuliöjoelle. Mä päätin eilen, että mä yritän sen siitä samasta paikasta kuin viimeksi. Ei tarvi sitä sitten stressaa. Ja jos nyt haluaisi muodon vuoksi ylittää se joen jostain muualta, niin siinä olisi kyllä semmoista suolabyrinttiä taas edessä, että voi hyvää päivää. Helppohan se on näitä reissuja suunnitella kotona. Sinne on Linnuntietä joku 8 kilsaa, mutta tossa on tuommoista vähän soiden kiertelyä ja tämmöistä perinteistä kuviota matkan varrella. Et muuten mä kuljen tämmöisten todella loivien vaarojen päällä tänään. Jos mä oon tosi aikaisin siellä Siuliöjoella, niin jää ainakin aikaa etsiä vaikka tää hyvää leiripaikkaa. Ja jos käviskin niin, että tää kostea keli olisi väistynyt, niin vois vaikka tuulettaa tuota telttaa. Tää on tässä vähän kuivahtaa. Se on aika märkä, siellä on kosteutta sisällä ja ulkona. Toi alarinne oli aika kivinen ja välillä aika kostea ja yleensäkin aika vaikea kulkunen, mutta täällä huipulla on tämmöistä aika tasasta, helppoa kulkumaata. Tuolla taivaanrannassa ei puiden yläpuolella näy mitään korkeimpia vaaroja. Muuten voisi luulla, että on ihan jossain tasangolla, tai siis ei ainakaan minkään vaaran päällä. En muista milloin olisi viimeksi pitänyt turvautua näin äärimmäiseen keinoon, mutta ei ota noin hyttyskarkotteetkaan enää. Mä ylitin äsken yhden pienen puron, minkä varrella mä olin ajatellut pitää ruokatauon. Mutta se vesi oli jopa mun mittapuulla semmonen, että mä en olisi kyllä ainakaan halunnut suodattamatta sitä juoda. Onhan mun suodatin mukana, mutta ei täällä myöskään huvita jäädä istuu kovin pitkäksi aikaa mihinkään. Eikä mä haluan ottaa tätä verkkoa pois mun päästä. Niin mä vedän nyt sit suklaata vaan ja jatkan sit matkaa suht nopea. Olikohan tää Vintilänkaara mulle vähän liikaa? Tuossa kävi silleen hassusti, että kun mä lähdin sieltä purolta, missä mun piti pitää se ruokatauko, niin otin siinä uutta suuntaa sitä mun ylityspaikkaa kohti. Ja mulla käy silleen, että kun mä suunnistan jossain vaaran rinteellä, etenkin jos se on loiva se rinne, niin mä lähden vähän niin kuin valuu alaspäin. Ja nyt mä tiedostan sen asian ja mä ehkä vähän ylikompensoin, kun mä siinä kävelin jonkin matkaa ja sitten tuli yksi tommonen pieni suo vastaan, mutta semmoista ei olisi pitänyt olla tossa mun reitillä. Siinä olisi pitänyt olla paljon isompi suo. Tää suo, mihin mä tulin, niin on niinku kilometri pohjoisempana, mistä mun oli tarkoitus kulkea. Ja mä en ole ihan varma siitä asiasta. No sit mä ajattelin, että jos mä otan kompassilla ja lähden niinku lounaaseen, niin tää hevosvuotso, minkä mä ylitin tossa silloin ihan reissun alussa, tän kärki pitäisi tulla vastaan. Tää on niin selkeä tää hevosvuotson muoto. Tämmönen itä-länsisuuntainen pitkä suo. Ja kyllä se nyt näyttää siltä, että mä todellakin tähän osuin, että kilometri heitti toi suunta. Joo, mut nyt mulla on ainakin selkeä sijainti, missä mä oon. Ja tästä nyt on kyllä selkeä reitti sinne mun ylityspaikalle. Mä oon viimeinkin täällä Siuliöjoella. Ihan semmonen kotoisa olo, vaikka en mä oo tässä leiriytynytkään tässä tuntumassa tällä reissulla. Vähän saa etsiä tätä paikkaa, mistä mä silloin menin yli.
Mut kyllä mä löysin tää ja tää mun ylityssauvokin oli tallella täällä. Ei oo kukaan vienyt. Ennen noita mun aikaisempia harha-askelia mä jo päätin, että mä leiriydyn tänään johonkin tähän joen tuntumaan. Mä huomasin aikaisemmin tuossa päivällä, että nämä ötökät löytää mut tuolta korkealta ja kuivista paikoista vaarojen rinteeltä. Niin se on oikeastaan ihan samat, mihin mä leiriydyn. Siellä ylhäällä saattaisi tuulla, mut kyllä ne sit löytää heti, kun se tuuli vähän heikkenee. Niin mä oon aika aikaisin nyt sit leiriytymässä, et ei tässä ole pitkä päivä takana. Kello on vasta 4:30. Mut jos näistä nyt on riasaa sit illalla näistä ötököistä, varmaankin on, niin mä hengaan siinä sisäteltaan hyttysverkon takana tai katon vaikka, saisinko tehty pienet tulet. Voisi ehkä kuivatella sukkia samalla ja sais siis semmoset hyttyssavut siitä. En mä tiedä toimiiko se. Mut kyllä jostain märästä puusta tai savua saattais saada. No, katsotaan mitä jaksaa. En tiedä onko toi vedenpinta laskenut vai oliko toi muuten vaan helpompaa, mutta aika rutiinisuoritus oli. Eihän siinä. Mä jätän tää ylityssauva. Nojaan tähän, jos joku tarvii vielä. Sai aika pitkään etsiä telttapaikkaa, mikä olisi jossain määrin tasainen, eikä lotisis kun siihen astuu. No, mä löysin tämmösen. Tää on varmaan aika kova, mutta speksit on muuten kunnossa. Tää on niin kaukana tuolta joesta, että piti ottaa kompassilla semmonen suora viiva, mitä mä kävelen sinne ja takas, että mä löydän tänne taas. Mä sallin itselleni pienen poikkeuksen tuossa internetin käytössä ja sain selvitettyä, että Savukoskella ei ole mitään palovaroituksia tällä hetkellä. Joo, kyllä se jonkun verran piti niitä ötököitä loitolla se savu. Sitten mä lämmitin siinä ruokavedet ja istuin siinä jonkun aikaa. Sitten kun mä huomasin, että sukat ja kengät oli aika hyvin kuivahtaneet, niin mä päätin, että se saa itsekseen hiipua sammuksiin se nuotio. Sitten alkoi sopivasti satamaan, niin tulin tänne telttaan ja jatkan vielä vähän noita päiväkirjamerkintöjä. Sitten vois lukea ja tänään ehkä pääsis aika aikaisin nukkumaan. Huomenna sitten sinne Siuliövaaralle. Se olisi 7. eli viimeinen kokonainen vaelluspäivä. Sää on vähän epävakainen, tai mä en ainakaan osaa ennustaa yhtään, että mihin se muuttuu tässä päivän mittaan. Semmoista pieniä vesikuuroja tuossa on tullut tässä aamun mittaan, mutta en kyllä jaksanut vetää sadekamoja päälle. Täällä on sen verran lämmin päivä tänään ja mä oon menossa sinne Siuliövaaralle tosiaan. Siksi mä en myöskään laittanut pitkiä housuja, koska tänään tulee lämmin. Voi olla, että pitää aika suoraa tietä mennä sinne vaaralle ja toivoa, että siellä tuulee niin kovaa, että saisi vähän rauhaa näiltä ötököiltä. Se hyttysverkonkin pitäminen on vähän tukalaa, vaikka se on verkko ja siitä kulkee ilma läpi, niin kyllä mä eilen huomasin, että jotenkin paljon raskaampaa oli se hengitys. Mutta siis ehdottomasti hyvillä fiiliksillä mennään tänään. Mä puhuin silloin alkureissusta, varmaan siellä Sormijoella siitä vaellusmoodiin pääsemisestä, niin nyt on semmonen loppuvaellukselle ominainen hyvä olo. En tiedä miten sitäkään kuvailis. Mutta semmonen tavallaan ehkä haikea, mutta silleen hyvällä tavalla, että siitä vaelluksen alusta tuntuu olevan taas tosi pitkä aika ja muistelee lämmöllä niitä alkureissun kommelluksia ja kaikkea. Ja on ollut hyvä reissu, mutta tuntuu myös todella hyvältä, että se on enää yksi teltan pystytys vaan ja yksi aamupuuro ja tälleen.
Hyvä tulee. Täällä sitä nyt ollaan. Mä en löytänyt täältä huipulta mitään semmoista kivikasaa, mikä kertoisi sen oikeasti korkeimman kohan. Mutta mä en nyt silmämääräisesti huomannut mitään korkeampaa paikkaa kuin tää, missä mä seison. Ja jotenkin symbolista, että täällä on tämmönen tosi kaunis kuusi täällä päällä. Oli aika pitkä toi nousu tuolta pohjoisesta, tai siltä se tuntui, että se oli aluksi aika jyrkkä. Sitten se loiveni, sitten se meni jossain vaiheessa ihan tasaiseksi ja sitten se alkoi menee vähän alaspäin ja mä mietin, että onko mä voinut kävellä se huipun ohi. Mutta sitten mä muistin, että kartan mukaan Vintilänkairan ainoa avotunturimaasto löytyy täältä Siiliövaaran päältä ja sitten mä vähän kattelin sinne kompassi osoittamaan suuntaan puiden välistä, että näkyykö mitään. Sitten alkoikin näkyä vähän korkeampaa maastoa vielä. Mä totesin, että mä oonkin aika kaukana täältä huipusta ja no sitten lähdin sinne päin ja luulin aina, että nyt mä oon ihan lähellä. Mutta sitten mä huomasin, että edessäpäin oli taas joku korkeampi kohta. Mut hyvä fiilis. Ja oli kyllä jotenkin parasta, että mä jätin tän Siiliövaaran huiputtamisen tänne ihan loppuun. Täältä on kyllä tosi hienot maisemat, enkä ajatellut ihan heti lähteä alaskaan täältä. No olihan tässä lähellä tämmönen pieni kasa. Mut kyllä toi kuusi mun mielestä korkeammalla paikalla on. No oli miten oli. Se kuusi symboloi kyllä mun mielestä tosi hyvin tätä Vintilänkairaa. Tää tulee ehkä vähän yllättäen. Ja mä vähän yllätin ittenikin. Mutta tää vaellus loppuu näihin korkealentoisiin tunnelmiin. Mä nimittäin päätin äsken, että mä poistun tänään täältä erämaasta tonne sivilisaation puolelle. Mä oon niin aikaisin liikkeellä tänään, että mulla tulisi tosi pitkä ilta teltassa, kun näitä ötököitä on niin riivatusti. Mulla on myös huomenna pitkä kotimatka edessä ja mä oon tällä hetkellä todella likainen. Siis voi vitsi, niin tuntuu nyt oikealta ratkasulta mennä tonne kylille niin vähän peseytymään ja puhtaisiin lakanoihin ja tälleen. Pitäis äkkiä keksiä jotkut loppusanat tähän. Mutta aikamoinen reissu oli. Todella hienoa maisemaa oli, varsinkin jos tykkää metsästä niin kuin minä. Tunnelma oli hyvin erämainen. Asteikolla 1–10 sanoisin varmaan, että 10. Et vaikka siellä oli jälkiä ihmistoiminnasta ja oli jotain semmoista vähän niin kuin hylättyä metsätietä, niin en mä muista, että missä mä olisin viimeksi ollut näin, että olisi niin vähän jälkiä näkynyt ihmisistä ja tosi vähän niin kuin mitään polkuja ja tulipaikkojakaan missään niin kuin tosi hienoissa paikoissa niin kuin yleensä aina löytyy semmosia. Tunnelma oli myöskin aika kuumottava, kun oli koko ajan siellä niin kuin jossain katveessa. Sitten siitä ajatuksesta ei päässyt eroon iltaisinkaan, että jotenkin aina koko ajan vähän stressasi, että pitää pysyä siinä oikeassa suunnassa. Suunnistuksellisestihan tää oli kyllä mun vaikea reissu, ihan ehdottomasti. Että se selkeiden maamerkkien poissaolo ja sitten se mitä mä jännitin etukäteen, se avoimen maaston puute, niin ne oli kyllä omiaan luomaan semmoista niinku kuumottavaa tunnelmaa, plus ne teki myös siitä suunnistamisesta tosi vaikeaa. Noi vaarat oli tosi loivia ja muistutti toisiaan. Tosiaan ei siellä kovin pitkälle yleensä nähnyt. Semmosissa mäntykankailla saattoi nähdä vähän pidemmälle, mutta kyllä se aika monesti oli silleen, että joku suo vaan tuli yhtäkkiä vastaan. Mutta ei tuu mieleen mitään inhokki- tai suosikkipaikkaa, että kokonaisuus ratkaisee taas. Jalkahomma vähän ärsyttää tai tympii ne rakot jaloissa. Että olisi varmaan pitänyt ottaa ne kumpparit vaan mukaan. Mutta en mä oikein jaksa enää käsitellä edes sitä asiaa.
kun mä tulevaisuudessa muistelen tätä reissua, niin en mä usko, että ne rakot jaloissa nyt tulee niin kuin ainakaan ensimmäisenä mieleen. Semmonen tuotannollinen kommentti pitää vielä heittää, että aika monet semmoset hienot osuudet jää kuvaamatta, kun oli vaan niin kuuma. Se lämpö oli niin lamauttavaa, ettei vaan jaksanut niin kuin alkaa virittää kameran jalkoa. Sitten välillä oli semmonen suunnistusmeininki päälle, ettei halunnut lopettaa sitä, että oli pakko nyt päästä takas kartalle. Nyt lopussa tietysti nämä ötökät on ollut riasana, ettei ole tehnyt mieli pysähtyä yhtään. Se lämpö tuli vähän yllätyksenä. Että keväällä mä aluksi jännitin, että tehtiinkö lumet sulaa. Sitten mä aloin jännittää, että tehtiinkö noin sulamisvedet laskee joista. Sitten alkoi jännittää vähän, että kuinka lämmin täällä tulee olemaan. Se oli kyllä aika moista joinakin päivinä. Teki ihan jossain vaiheessa alkoi vähän pelottaa niin kuin pökrääksi tässä, että mitähän sitten pitäisi tehdä. No ei siinä auttanut muu kuin hidastaa tahtia. Mä oon kyllä tyytyväinen, että mä lähdin tänne Vintilänkairaan ehdottomasti, mutta täytyy kyllä sanoa, että mä oon nähnyt ihan tarpeeksi nyt ja mä en usko, että mun tarvii tulla tänne uudestaan. Kyllä tää yksi kerta riitti. Eihän siinä sitten muuta. Kiva kun katsoit tämän video. Ja kiitos kaikille teille, ketkä olette noita aikaisempiakin videoita kattonut. Ja jätä ihmeessä tykkäystä ja kommenttia ja sitä rataa, mitä tässä nyt kuuluukaan sanoa. Seuraava video. En tiedä milloin tulee seuraava reissu. En tiedä missä tuun olemaan silloin. En tiedä itse asiassa milloin saan tämänkään videon nettiin. Mutta toivottavasti niin aikaisin, että mä voin tässä vaiheessa sanoa, että hyvää kesän jatkoa. Katellaan.